Tervetuloa katsojat. No niin. Miksi Kongström on 10 kertaa parempi kuin Megaporno? No, nämä on saman hintaisia. Paitsi, että tässä on 20 sentin puuhonpalautus. Tässä on 15. Toinen. Megis itse asiassa ei ole korkki. Sä voit avata sen vaan kerran. Sä voi laittaa sitä reppuun, kun siellä olisi vielä juomaa. Tän voi laittaa mikä tahansa, koska tässä on korkki. Tässä on korkki. Tätä pystyy säilyttämään. Vieläkö siinä on juomaa. Kolmas syy. No, tää on Lidl-tuote. Lidlissä on mahtava paistopiste. Ja se on vaan parempi kauppa kuin